No niin. Huomenta. Lippu on osettu. Voi pieni tuota lunssa ollut, niin pieni pien suojaan. Niin. No niin. Nyt ollaan Puhoksen. Puhoksen perinnepäivällä ollaan nyt. Mönössä ollaan tänne. Eli sunnuntai. Joo, tänä päivänä. Eilen aloitti nämä. Eilen on huono keli, sato. Nyt tässä mies saa se esitte. Tässä on esite. Mitäs täällä ohjelmaa on? Tähän muuttunut. Ja tuonne musta on tuo. Katsotaan tätä traktoria ehkä tästä. Mistähän tuota merkkiä ja tämmösiä? On kommet merkit. Mistähän tuota suomalaisuus? Siis on teippi tuossa. Natikka on siellä. Mikähän on? Niin. Mitähän tuolla tapahtuu? Tuolla etteellä mitä tapahtuu? Käyn vähän kahtomassa. Verkku. Elpyttyne on tuolla. Mutu tiisille, en tiedä. Ei osaa etteellä kyllä, ei. Yksi kone paukka. Oho. Nää on märkiä nyt siellä, kun satanut on. Mene kuiva. Vähän kahtamassa vähän tuolla, onko tuttuja? Minä olen ainoa, mikä maski piässä on. Kato. Tääkö se paukka? Täällä on mekaanikko töissä. Terve! Mitä Kalle? Ei tässä mitään. Ei voi suojua, että mulla lutsa on ollut. Hyvä. Pitää et torttaa muihin. Kyllä. Joo. Tässä on, tässä on tämä moottorimies. Maamoottorimies. Kaikki, jotka se ei käydä yhtä aikaa. Joo. Hyvä, että hän nuo pyörii. Yks paukkaa vähän tuolla. Sitä vettä. Onko? Ai joo. Joo, sitä meillä onko se joku vika, kun siinä on. Onko se harva tahti? Terve. Seuraajako täällä on? Tässä on seuraaja. Joo. No niin, terve pua. Ja Kalle kanssa. Joo, Kallehan on. Kalle piti äsken ihan tuossa. Kalle hojossa on nuo koneet. Mitähän siellä on? Mitä ja. Kylmänä taas tullessa. Ei siinä moottoripyörä. Kylmänä tulla. Sieltä löytyy
Viili oli mitä viikko sitten. Nyt tuli koko hikki, kun tullaan paikalle. Joo, tää kierrellään näitä. Kierrellään näitä paikkoja. Ootko se ihan läheltä vai eteenpäin? Ei, kun tästähän me on kato Kallen nuopurista. Ajoo, sittenhän työ. Kaikkihan me nyt jäljellä melkein tunnetaan. Niin toisessa. Niinhän se pitää. Joo, niin se pitää tuntia, eikä lihoja pitää. Joo, monta konetta pyörii? Niin. Puoli kymmenen kunta. Joo, mipä se kierros on? Kiitos. No niin, terve, siellähän nää koneen miehet. Joo, vankkehän käyntiin kaikki koneen. Tääkö lähtee seuraavassa tulille tämä kone? Joko isä, tää katsotta. Seurataan tätä. Pieni ryyppy ensin ja... Onko se kaksi pyttynyt? Kaksi lynterinen tuo. Katsotaan, pannaan käynti. Pensa on loppu tuosta. Seuraat tähän kohta. Kukaan tullaan pensoa laittaa. Kalle viipi pensoa vaan. Diiseli kun siihen vieti. Vanha isäntä on siellä. Terve! Mitä isäntä tietää? Ei tiedä mitään. Eikö tiedä? Ei. Niin oot yhtä reippannut kuin ennen, niin oot. Hän on sinun emäntä tässä, joo. No niin joo. Katohan, enpä huomannutkaan. Mie puhuu vähän sinun. Joo.
Niin on. Hurskasin. Korjuu. Vanha pari. Vanhempi pari hurskasin. Niin. Joo. On siinä ollut järjestymistä paljon tässä ollut tämmöistä. Tuohan tämä. Meitä se näyttää sivussa. Onhan tässä. En oo päässyt vielä nähtä enemmän, en oo päässyt siellä. Niin. Tässä niin paljon alloa on. Ois vaan keli hyvä. Katas en. Tänne. No niin, nyt se läks. Valokuva otti. Karjalaisten vaatteiden esittelyä.
se? Mikäs pyykkikone tää on? Tää on pellava loukku. Ai pellava loukku. Noita lasketaan. Joko se rupeat tekemään milloin? No kun vaan. Mä niin se lippuu kun se tekee, niinkö? Rattaat pyörii. Rattaat pyörii tuossa ja... Ei. Me tähän väliin laitetaan. Lehdä kun tää on kaskunnan tapahtuu. Ei. Se pyörii. Niin satoo. Tämä on vanha maari. Pitää rakentua uudelleen. No märkähän tämä on nyt. Ei se tuu kuiva puu ottaa. Niin. Se ei. Kun ei ole millään pojettu. Tämä on pellava loukku. Tekeekö nyt se lippuu minkälaista? Ei se tekeekö sitä... Pätkeä pientä tämmöstä. Ei kun ostaa päistärtä. Sitä runko ostaa. Se lippu vaan ne runko-osat kappaleet. Siinä kun se valmista on? Siellä eilen kokkeilla tuli katsotaan moottoria ennen kuin meillä on näitä. Milloin sinä tiedät esityksen tiedät tässä? Vielä se. Tämmöstä sitä tulee. Ai ne tuommoista? Niin ja nää tuota. Sitten käsitellään navi ja... Saunaan tähän riiheen. Levitellään uudelleen. Nää kuiva, hirmuisen kuivana. Kuivana pitää sua, niin pureno kaitaa kuoraan ne pois. Niin kuin nyt on märkä ilma ja nää. Mihin tuota käytetään? Näitä jo riihessä kuivattu milloin. Kannanko tää hirveen väliin tuota vai? Vai mihin? Semmosi. Niin, on tässä tämmöitä. Rattaa tähän sinne pyörii. Saa papan tekemään. Tämä. Tää kone. Te ollaan kirjettään tuon. Meillä se muu. Ihe tehty on. Ja mahtuu vielä. Thank you.
minkälainen se on. Mikäs moottori tuo on? Tämä on se pysyy. Tuo? Noin maali, se bensatankin aihioton tuossa. Ai niin, sopiko siihen? Ai niin, se sopi kiinni. Syvävetomootilla tehty. Tässä vaan sittikonnella ei ole tuohon sikkaan. Tuo kaksi on tehty. Joo. Onko tuo polttomoottori? On. On. Joo. Niin siinä on paikka. Tämä on polkupyörää. Tämä on polkupyörää sulla. Niinpä on. Niin. Ja bensa loppuu, niin... Niin, siellä otto... on tämä polkupyörä. Niin, sitten ottaa pois tuon renkkaan. Tuossa on tuo raveneet. Niin. Nyt lemosteri. Onko paketti tulossa? Ei. Onko se sähköllä tuo? Ei. Ei. Missä sinä... Tällä puolella kato näytä. Ai niin. Ei, ne pyörillä on. Siellä on moottori. Onko nuo ihan... Lasten turva istuu. Niin. Mikä on? Lasten turva istuu. Ai siinäkö on? Vanha on pyörä. Vanha on pyörä, kun se on... Lapsiakin ajateltu siihen aikaan. Ja maskotti on kyyjissä vielä. Pitäähän ne poika mukana olla. Siinä kyytti on. On vaan moottori tuo. Kaikki on saman pakettiin kaikki laitettu. Takarenkassa kaikki. Joo. Vajerikettejä. Noita ei paljon... Varmaan ennen paljon ollut kuita. Ei niitä kun ei ole Suomea ollut maahan tuo. Niin. Tää on perimiehettä täällä. Joo. Ja niitä ei oo siellä. Vali. Joo. Ulkomailtahan ne. No nuohan kotimaisiin nuo sytyt. Joo. Tää on tuota saksalainen lisäksillä tehty. Englantilainen on se alakkoperi. Niin. Konnetteksit löytyy. Joo. Siinä on. Saksalainen tää on. 30 kilometriä tunnissa. Joo, tuossa on tuota suomalainen. Myös autokoneistamo teki kärjestä. Onpas auton nimi. Sysyhyry. Onko se 52 tuo vuosmalli tuo? On. Joo. Autokoneista teki laruspermoottoreita ja Joo. No niin. Ne niitä 22 000 markkoa ennen markkinoita. Joo, auton hinta jo. Auton hinta. Se on ollut 22 000 markkoa. Niin. Nolla pois. Niin. Joo, no niin. Kiitos Simo. Mipä eteen päällä. Kiitos esittelystä vaan. Zumbeam tässä on. Moottoripyörä. On moppo. On moppo, on. Solikka on siellä ja... Syömään kohdalla. No mangi.
No niin, siellä tarvitsee. Ottakaa. Laitetaan pärjäämään tuolle pistoon. Terve! Alaako vaan koneen? Kuvaile. Terve, terve! Terve!